Oikein hyvää joulukuun 13. päivää ja heti tähän videon alkuun haluan kiittää teidän kivoista hyvistä kommenteista eiliseen budjettivideoon liittyen. Mua ehkä vähän jännitti julkaista toi video, koska se oli ihan erilainen video, mitä mä oon ikinä tehnyt ja kuitenkin siinä käsiteltiin aika lailla kaikki meidän raha-asiat, mutta en mä tiedä, mä itse en koe, että noi olisi mitään valtionsalaisuuksia. Mun mielestä palkasta, rahasta voisi puhua enemmänkin. Mutta kiitos. Oli oikein mukava lueskella teidän kommentteja ja käydä keskustelua teidän kanssa budjetointiin ja rahaan liittyen. Aion ehdottomasti jatkossakin tehdä kerran kuukaudessa budjettivideo. On siis luvassa. Tästä videosta ei ollut tarkoitus tulla tämmönen koko talon siivousvideo, mutta kun mä töitten jälkeen aloin siivoa meidän keittiötä, niin homma sitten vähän karkas käsistä. Tässä vaiheessa mä huomasin, että kappas, täällä on ihan hirveät pölyt näissä yläkaappien ovissa. No, siitä se ajatus sitten lähti, ja tiedättekö, kun sä alat joskus siivoamaan, niin sä huomaat kyllä, että onko sulla semmonen fiilis, että tekee mieli siivota koko talo, ja mulla oli just semmonen olo, että nyt lähtee. Niin tääkin asia on nyt hoidettu pois alta. Mä halusin saada pölyt täältä ylhäältä otettua ennen joulua, ja nyt se on tehty. Meillä on 2 perheestä kipeänä, ja tässä nyt kun mä aloin juttelemaan teille tähän mikrofoniin, niin mä huomasin, että mun pitää koko ajan vähän rykiä mun kurkkua. Mä toivon todella, että itse en ole tulossa kipeäksi, mutta kuten mä oon ennenkin sanonut, niin mulla on aina vähän semmonen myötätunto sairastelu. Musta tuntuu, että mä oon aina tulossa kipeäksi, kun joku meillä on kipeänä. Mutta loppujen lopuksi hyvin harvoin mä oikeasti on onneksi ollut kipeänä. Nyt heti tää koputtaa puuta. Tuo meidän liesitaso on kunnon puhistusta vailla, mutta mulla ei just nyt riittänyt motivaatio sen tekemiseen. Otin enimmät, ja toi yksi tässä levyssä on kertynyt likaa, rasvaa. Testasin, että no lähtisikö ne, no kyllähän ne olisi lähtenyt, mutta annoin nyt vielä olla. Pitää kerätä motivaatiota tuon putsaamiseen. Eilisen budjettivideon kommenttikentässä käytiin keskustelua myös sähkönkulutuksesta, ja siitä heräsikin itselleni kysymys, minkä haluaisin esittää teille. Eli minkälainen sähkönkulutus teillä on vuositasolla? Meillä siis kuluu sähköä viime vuoden aikana tästä vuosi taaksepäin, niin meillä on kulunut pikkasen reilu 17 000. Vitsi, mä en muista enää paljon se olisi tarkka, mutta se oli vähän päälle 17 000 kilowattituntia. Ja mä mietin, että onko se paljon, onko se vähän. Jakaakaa teidän, jos kerrotte paljon teillä on mennyt sähköön, niin kertokaa myös, että mikä lämmitysmuoto teillä on ja kuinka iso koti teillä on. Meillä on siis 154, vitsi kun oli nätti taivas, oli pakko kuvata tuohon väliin, mutta eihän sitä saanut näkyä niin nätiistikö tossa liveenä. Sitten mä vähän aloittelen ruoan valmistusta. Petri alkoi sitten kuorin perunoita, kun se tuli kotia. Mutta siis joo, meillä on 154 tässä meidän talossa, ja meillä on kalliolämpö, mutta me toki saunotaan todella monta kertaa viikossa. Meillä kuivausrumpu pyörii monta kertaa viikossa. Sitten kesäisin meillä on uima-allas, jonka vettä lämmitetään. Meillä on poreallas, jossa on aina lämmin vesi. Tää on siis kesäaikaan tää poreallas. Asuntovaunua on välillä lämmitelty. Oli talvella joitakin pätkiä lämmitettynä, niin kyllähän noista äkkiä kertyy, mutta olisi todella mielenkiintoista kuulla teidän sähkön kulutuksia vuositasolla.
nyt tästä kohdasta voin paljastaa, että tässä vaiheessa mulla oli semmonen olo, että mua ei voisi vähempää kiinnostaa alkaa viikkaamaan noita pyykkejä, ja mä meinasin ne jo jättää, mutta sit mä ajattelin, että no ei vitsi, että sit se on tehty, sit tääkin on tehty, ja on kodari oikeesti siisti, että mä saan tämänkin tilan nyt sit siistiksi, kun mä olin päättänyt, että mä haluan koko talon siivota tänään. Niin ei tossa loppujen lopuksi edes kauan sitten mennyt, eli jos sulla on nyt joku semmonen juttu siellä, minkä tekemistä sä oot lykännyt, tai joku, minkä sä meinaat jättää tekemättä, kuten minä tämä pyykiviikkauksen, niin tee se, siinä ei mene kauaa, ja sit kun sä oot sen tehnyt, niin ai että mä ihailin tuota meidän kodaria, ai että ihanaa, kun ei roikkunut pyykkejä joka puolella. Nämä valot on Kiian huoneesta, me muutettiin siellä vähän sisustusta, niin nämä jäi sieltä ylimääräiseksi. Ja mietin, että menisikö nämä meidän makkarissa, mutta mä nyt laitan ne toistaiseksi vielä tänne laatikkoon ottaa parempaa inspiratioonia. Petri alkoi imuroimaan ja sillä välin mä mietin meidän makkarissa, että mitähän tänne keksis. Mulla on semmonen olo ollut nyt hetken aikaa tämän meidän makkarinkaan, että mä kaipaisin tänne kodikkuutta, mutta antaa tämän ajatuksen vielä muhia hetken aikaa. Nyt oli niin kivasti pakkasta, että mä aika extempore päätin viedä matot tonne lumipesuun. Jos aiot tehdä tätä samaa, niin kannattaa muistaa, että kylmettää ne matot ennen kuin ne nakkaa tuonne lumihankeen. Eli terassilla antaa niiden rullassa seistä jonkun aikaa, ettei lämpimänä pistä niitä tuonne hankeen, sulaa tuo lumi sitten siihen mattoon. Mutta joo, matot sinne raikastumaan. Mä peitin ne lumella ja sitten jätin illaksi ne tuonne lumen alle. Mä halusin testata tämmöisiä valkosuklaa-karpalokeksejä. Mä ajattelin, että jos nää olisi hyviä, niin voisi tehdä jouluksi näitä. Toki jouluna pitää olla pipareita ihan ehdottomasti, mutta niin vaihtoehdoksi myös noille pipareille, niin olisi ollut kiva tehdä vaikka näitä. Nämä oli ihan hyviä, mutta aika sokerisia. Mä en tiedä, että toimisiko nämä sitten, jos laittaisi pikkusen vähemmän sokeria. Toki voisi katsoa, että jos löytyisi joku toinen valkosuklaa-karpalo keksiresepti, niin voisi kokeilla sitä. Näin missään nimessä ollut huonoja, nämä oli hyviä, mutta aika sokerisia. Petrillä oli meno tuossa alkuillasta, niin mä jatkoin imurointia ja tää on ihan paras tää laaseri. Tämähän vähän niinku sähköä säästäisikö pimeässä imuroi, kun ei tarvitse laittaa valoja päälle, kun tuo laser näyttää siis ihan kaiken. Ihan paras. Tässä mä tuoksuttelen, että mitä tuoksuöljyä laittaisi tonne vesietikka-seokseen. Toi ilta on
aivan ihanan tuoksusta, siis niin hyvän tuoksusta. Eilen illalla sanoin Petrille, että ensi kuukauden budjettiin muuten budjetoidaan sitten siivousvälineille rahaa. Meidän pitää uusia ainakin toi niinku mopin toi kärkiosa, siis toi itse moppi. Ei pysy kiinni tossa. Vitsi, mulla meni käpy eilen, kun mä pesin lattioita, kun se irtos vähän väliä. Mikä ihana tunne. Lattiat pesty, matot käynyt lumihangessa raikastumassa ja sä tuot ne sisälle. Sori, kamerakin meni vähän huuruun, kun pakkasesta toin sisälle ton kameran, mutta ihanaa, jes, nyt tämäkin on tehty ennen joulua. Ai että. Ja voi mikä ihana tuoksu tuli, kun pesi lattiat, ai että. Mä laitoin siis tuohon ämpärilliseen vettä 1 desin etikkaa ja sitten olisinko mä 5 tippaa laittanut sitä tuoksuöljyä. Mulla ei ole hajuakaan, että kuinka monta tippaa sitä pitäisi laittaa, mutta tuoksu niin hyvälle. Ja no ei toi nyt ihan hirveän likaista, no oli toi nyt likaista, mutta ei nyt niin likaista, mitä se olisi voinut olla. Olipa ihana mennä nukkumaan ja ennen kaikkea olipa erityisen ihana herätä aamulla, kun täällä oli siistiä. Täällä oli siistiä ja täällä oli puhasta. Tiedättekö, mä aamulla kun heräsin, niin mä tulin makkarista silleen, ai täällä tuoksuu hyvälle. Ja tässä just mietin, että ennen joulua niin ei hirveästi ole oikeasti enää tehtävää. Mä ajattelen, että mä uunin pistän siellä pyrölyysi-toiminnolla puhistumaan, sit haluan jääkaapin pestä, keittiön laatikoita vähän putsata ja takan lasin haluan pestä ennen joulua. Siinä tuskin puita poltetaan, koska täällä on yleensä niin lämmin aina, kun täällä on paljon porukkaa, mutta jos laittaisi vaikka kynttilöitä tuonne takkaan palaan, niin ne näkyy sit kivasti sieltä. No toki ensi viikon loppupuolella pitää tehdä semmonen ihan perus viikkosiivous ja vessat pestä ja lakanat vaihtaa ja jne, mutta tuommoista NS-spessumpaa ei ole enää muuta. Kiitos todella paljon, kun katsoit tämän videon ja olit mukana mun siivouspäivässä. Toivottavasti sä sait tästä edes hitusen motivaatiota omaan siivousprojektiin. Me nähdään huomenna. Moikka!